Ratkaistaan yhtälö 4x on yhtä kuin 2x plus 8. Ensimmäiseksi meidän pitää siirtää kaikki muuttujatermit yhtälön vasemmalle puolelle ja siirtää kaikki vakiotermit yhtälön oikealle puolelle. Tässä yhtälössä meillä on oikealla puolella termi 2x, jonka siis pitäisi olla yhtälön vasemmalla puolella. Siirretään termi yhtälön vasemmalle puolelle, saadaan 4x, mikä meillä olikin vasemmalla puolella entuudestaan, ja nyt plus 2x, kun siirretään yhtälön toiselle puolelle, siitä tulee miinus 2x. Ja oikealle puolelle jää luku 8. Seuraavaksi yhdistetään samanmuotoiset termit, eli lasketaan mitä on 4x miinus 2x, saadaan 2x ja oikealla puolella meillä on edelleenkin luku 8. Nyt meillä on x:n kertoimena 2, jotenka jaamme molemmat puolet luvulla 2. Saamme 2x jaettuna 2 on yhtä kuin 8 jaettuna 2. Nyt kakkoset supistuvat, kuten oli tarkoitus. Vasemmalle puolelle jää x ja oikealle puolelle saamme luvun 4. Yhtälön ratkaisu on siis x on yhtä kuin 4. Kerrataan vielä lopuksi, missä järjestyksessä teimmekään asioita. Ensimmäiseksi meidän pitää siirtää kaikki termit niille puolille, minne ne kuuluvat. Eli kaikki muuttujatermit siirretään vasemmalle puolelle. Muuttujatermejä ovat siis termit, joissa on x-kirjain. Samoin kaikki vakiotermit siirretään yhtälön oikealle puolelle, eli termit, joissa ei ole muuttujakirjainta, siirretään yhtälön oikealle puolelle. Kun kaikki termit ovat oikealla puolella, siis siellä minne ne kuuluvat, sievennetään, eli yhdistetään samanmuotoiset termit. Tämän jälkeen, jos meillä on vasemmalla puolella x:llä joku kerroin, jaetaan molemmat puolet tällä kyseisellä luvulla. Vastaavasti, jos vasemmalla puolella x on jaettu jollakin luvulla, meidän tulee kertoa yhtälön molemmat puolet tällä kyseisellä luvulla.